60. Vänster 2. 100. Höger ingång. Nyper 4 minus över krön. Där ner var vi, vet du. Ja. Jävla tur. Höger 5 plus, nyper. 130. Så har vi 10 minuter eller? 10 tar vi. 8 är vi nu. Höger 5 plus, kort 20. Höger 4 kort. 100. Vänster 5 kort. Break till lite krön. Vänster 3 plus kort. 40. Höger 4 plus kort. 50. Till vänster 5. Lite 2 plus. 20. Vänster 4 kort. Break 40. Höger 1. Till bro. 30. Vänster 2 plus kort. I höger 4. 50. Vinkel höger. Inside. 80. Lite krön. 70 mer. Ansin. Vinkel vänster. 60. Vinkel höger. 60. Vänster ingång, nu för 2 plus, kliv. 20. Krön i höger 4 minus, kort. 100.
5 right minus, opens into 6 left, opens. And 6 right, and 6 crest, and 6 left, 50. 4 right line, 50. 4 right plus, opens, 70. 5 left, tightens, long. And 6 crest, into care, 4 right. 70. 5 left minus, tightens into 6 right. Opens over crest, into 5 right, tightens, 30. 6 left, into 6 left over crest, and left, tightens to 4 left, plus line, 70. 6 crest, tightens to 3 right plus, tightens over crest, into 2 left plus, opens, 30. 6 right minus, opens into 6 left over long crest, 30. 6 left minus, opens into 4 left plus, opens, 70. 4 right plus line, 4 right plus line into long 4 left, and opens into 6 crest, 30. 5 right minus, into 6 left over crest, and 6. Pitkä vasen eri miinus. ...50, pirun pitkä oikein nopea plus, aukee, helppo. 30 pitkä vasen nopea plus, aukee. 70 oikein eri plus. 60 pitkä vasen eri plus kiristyy vähän ja nyppy täys ja oikee täys yli nyppylän 120. Lyhyt vasen eri plus. Huomio 80 pitkä oikee nopea aukee. Oikee 70 pitkä vasen eri miinus. Aukee. 100 pitkä vasen eri aukee. 80, nyppy täys, 150. Pitkä oikee eri aukee. 50, pitkä vasen eri plus. Heti nyppy oikee eri plus. 60, pitkä vasen eri kiristyy vähän. 120 vasen eri. Heti huomio oikee 30 hae, pirun pitkä oikee nopea kiristyy. Ja vasen eri miinus. Ja huomio nyppy pitkä oikee eri miinus. Ja vasen eri plus aukee. 100 nyppy oikee laita 70 pitkä vasen eri miinus kiristyy vähän. Heti pirun pitkä oikee eri sillalle aukee ja levenee. 50 huomio pirun pitkä vasen eri kiristyy vähän. Ja pitkä oikee eri plus.
40 vasen eri miinus sumppuun. Heti oikein täys. 60 nyppy vasen laita. 30 pitkä oikein eri miinus kiristyy. Heti pirun pitkä vasen eri miinus. Sillalle levenee. 80 pitkä oikein täys miinus. 650. Vasen täys. Silta 150. Huomio lyhyt oikein eri plus aukee ja kiristyy helppo. 60 huomiolla pitkä vasen eri helppo. Heti oikein eri miinus helppo. Ja pitkä vasen täys. Ja oikea täys ja nyppy vasen täys 200. Hae oikea täys 180. Pitkä vasen eri aukee. 70 huomio pitkä vasen eri miinus tiukka. 30 oikea eri aukee sillalle. Ja oikea eri plus heti huomio nyppy 20 lyhyt vasen eri miinus. Oikea täys. 100 oikea eri plus aukee. Ja nyppy vasemmalle täys 120. Oikea täys 80. Vasen täys ja oikea täys 200. Huomiolla hae vasen eri plus sisältä. Heti lyhyt oikea eri plus aukee. Ja vasen täys miinus. 120 oikea kiristyy pitkä eri. 90. Huomio pitkä vasen eri tiukka. 200. Siltanyppy täys 120. Hae pitkä oikea eri plus 150. Lyhyt vasen eri. 100. Oikea täys 150. Oikea täys sumppuun, heti vasen täys. Ja oikea 50 huomio, lyhyt vasen eri plus ja pitkä oikea eri plus kiristyy. 50 pitkä vasen eri kiristyy ja oikea eri aukee sillalle. 150. Huomiolla pitkä vasen eri aukee tiukempi. 60 pitkä oikea eri. 20 huomio vasen eri miinus sillalle aukee. 70 pitkä vasen nopea sisältä ja oikea eri plus. Jatkuu pitkä oikea eri plus. 70 pitkä vasen eri plus. 80 oikea eri plus aukee. 80 pitkä vasen eri plus kiristyy vähän lopussa ja kapenee. Ja nyppy oikea täys miinus, kiristyy pitkä eri plus ja nyppy 10 oikea eri miinus. Ja vasen eri, 40 pitkä vasen eri miinus aukee. Ja vasen täys. 80 oikea ja pitkä vasen eri miinus. Oikea täys 70. Huomio tosi pitkä oikea eri kapenee lopussa sumppuun. 60 pitkä vasen eri sumppuun, heti oikea eri plus. Ja pitkä vasen eri plus kiristyy pahasti lopussa, pidä sisällä lopussa. Pitkä oikea täys, jatkuu pirun pitkä oikea täys. 100. Oikea täys 80. Oikea eri plus helppo, jatkuu pitkä oikea täys miinus. 60 oikea vasen täys. Ja lyhyt vasen eri plus. 30 lyhyt oikea eri helppo. 20 huomio pirun pitkä vasen eri kiristyy. 120 pitkä vasen eri helppo. 40 huomio hae pirun pitkä oikea eri miinus kiristyy. Sumppuun. 50 pitkä vasen eri plus ja levenee sillalle.
0,5. Paljon se eilen oli? 11. 11.